Hellurei. Tervetuloa Urnun sekaiseen kesäkeittiöön. Täällä on niin kesäinen ilma, että tekee mieli kokkailla ulkona näin perjantaina. Ja varsinkin kun nyt on päällä niin sanotusti talviloma, niin silloin voi kokkailla jotain mukavaa. Ja tämä projektihan aloitettiin jo viikko takaperin, että mennään tuonne keittiöön katsomaan, mitä ihmettä siellä on tekeillä. Dodin, siinä meillä on luutonta possun kylki palaa paikalliselta palvelevalta lihatiskiltä, jossa on, huomatkaa, läskiä rapakasti. Tämä on ollut 40 minuuttia pakastimessa, että se voi läski vähän jämähtäisi. Ja tässä on nahka päällä, niin se pitäisi, tai minä otan sen tässä vaiheessa pois. Amerikan etelävaltioissahan se on savustuksen jälkeen vielä paikallaan, mutta minä otan sen pois, jos saan. Viiltosuojahanska toisessa kädessä, koska olen leitsien kanssa tumpelolla. Tää piti olla ainakin terävä tää filerointiveitsi. Joo, tuntuu se ehkä jopa leikkaava. No en tii, aika kuppasesti kyllä. Mitenköhän tästä nyt lähtis? Lähdetään täältä liikkeelle. Samalla vähän aavistus läskiä vähemmäksi, koska sitä tosiaan on tuossa jonninmoinen. No niin, sinne just jonninmoinen käymäle. Sitä ei ihan noin paljon tarvis olla. Mutta otetaan ensin tää nahka lyhyin syöksyyn tästä irti ja katsotaan sitten tarviko tolle läskille tehdä jotain. Enkä nyt puhu itsestäni, vaan tästä lihan palasta. Tää kerkis vähän jopa taas ehkä jäätyä. Hän oli liian pitkään mulla bagastimessa, mutta ei se haitanne. Tuohon tää mulla edes vakuumipussiin kunnolla. Sen näkee sitten. Mä vetelen ihan tällä veitsen kärjellä tästä mahdollisimman nahan myötäisesti. Joo, siltä meinaa lähtee jo lihaa, ei käy. Sano pankissa, muistaakseni, kun kävin lainaneuvotteluja. Se on tietysti vielä sekin hyvä puoli, että toi valo on just meikäläistä vasten. Tämmöinen nää hirvittävän hyvin, mitä mä oon oikein täällä tekemässä tuoltakin mennessä. Meinaamme mennä lihan puolelle. Joo, tässä nyt kestää kotvanen varmaan, että mä saan tämän nahattomaksi tämän palan. Todennäköisesti hän palveleva lihatiski olisi tehnyt tämän minun puolestani, mutta ne jotenkin niin hämääntyi siinä tilanteessa, että enpä tullut edes kysyneeksi. Lähes nyt pyörä siitä. Mene. Joo, minä metelin tätä nahkaa irti nopeutettuun tahtiin ja katsotaan sitten, kun saan tämän valmiiksi, niin tämän nahan poiston siis, että mitä tehdään seuraavaksi. Sielu lihoista, eli nahka läskistä. Ei erityisen tyylikkäästi, mutta en olekaan lihanleikkuun ammattilainen. Minä pistin tää samalla kahtia, mahtuu paremmin tuonne minun vakuumipusseihin. Isompi kyörä 915 grammaa, pienempi 740 ja nyt pitää suolata nitriittisuolalla, koska aion kylmäsavustaa niitä sun muuta. Suolan määrä on 2,2%, jolloin
matematiikkaa hyödyntää ja saamme tarvittavat määrät kummallekin lihapalalle. Otetaan käyntiin. Noin. No, tare. Elikkä tartan. Otetaan tuo lappu tuolta, mä muistan itsekin paljon, koska sitä piti olla kumpaankin. Itse kuhunkin kyörään. Jaha. Annakaa tämän Jeesusta, että pitää tämän suolapussin kiinni. Ainakin pysyy. Eli isompaan kyörään. Oho. No aukee saatana. Se aukee. Nyt se aukee. Isompaan kyörään parikymmentä grammaa. Tää helvettiä, mä oon turannut tämän pussin kanssa. On se auki. Onko se auki? Nyt se on auki. 20 grammaa suola. Suola, enämpi suola, joka tulee pussista huomattavan hyvin. Mäpäs otan saakseen ja avaan hieman tätä pussin näkemystä. Tai sitten mä pankkuskotan puhtaan veitsen ja suoritan amputaation noin. Kokeillaanpa uudestaan. Täsille täytyisi mahtua jo lusikka tänne pussiin. Noin. Saamme annostelun hieman parempaa tarkkuutta. Oho, jo puolet tuonne lautaselle. Ja tää on todellakin tarkoitus käyttää kaikki tämä suola. Ja tämä siis oli tuolle. Puhdistetaan vaakavälissä. Huume vaan pitää olla tarkka. Hyvä, kiitos. Ja sitten 16 grammaa tälle pienemmälle siivulle. Tämän voisi tehdä tämän suolaaksen myöskin silleen, että käytännössä upottaa suolaan koko helvetin kyörän. Mutta sitten aiheuttaa taas sen, että ylisuolautuu todennäköisesti ja sitten sitä pitää ennen savustusta liottaa vedessä, että saa liian suolan pois ja jaa. Ei kannata. Kannattaa laskea paljonko siihen sitä suolaa tarvitaan ja käyttää sen verran, niin pääsee vähemmällä. Hullu paljon töitä tekee, viisas pääsee vähemmällä. Vai miten se oli? En tiedä kuka se viisas on, minä sen ole ainakaan. Noin. Ja. Hienoistaan taas suolat pintaan. Nyt pitää kyllä ihan hävyttömästi mainostaa. Lihat on muuten ostettu Varkaudesta Sepon lihatorilta. Ei ollut maksettu mainos, on vaan helvetin hyvä ja palveleva lihatiski. Täytyy sen verran kehua. Eli kun lihan pintaan siis tää suola. Määrä saattaa vaikuttaa suurelta, mutta se johtuu siitä, että se on. Jokaiselle pinnalle olisi hyvä saada suolaa, mutta mä en sitä tavattoman huolissani ole, koska nämä tulee nyt viettämään kuitenkin aika pitkän aikaa vielä ikään kuin. Ei sanota marinoitumassa, vaan amerikkalainen sanoisi cured. Eli onko se kypsennystä, säilennystä, jotain sellaista. Tämä tuo loppus olla tuohon ja tapetellaan tämä lihakiina jokaiselta kantiltaan. Että saamme maksimaalisen kokemuksen. Noin. Ikkähän. No se siihen. Otetaan seuraava käsittelyyn. Tässä nyt ei mitään eksoottista ole. Silleen, että joka paikka suolautuu.
Pekoniinhan on siitä olla suolaista. Noin. Ei pakko päällekkäin noita lapeja, ne juttuu mitään välittämään toisista. Ja periaatteessa tämähän riittäisi. Pekon ei tarvitse välttämättä mitään muuta, mutta koska tätä nyt kerran on tarkoitus säilyä tuolla jääkaapissa maustumassa, niin, tai kypsymässä, kureutumassa, sanoisi siis se amerikkalainen, niin miksipä emme antaisi hänelle muitakin mahdollisuuksia makuihin kuin pelkkä suola. Pois, pestään kädet noksasti enimmästä suolasta. Ja täräytetään lihat vähän tännemmäs kahvimyllyyn, nähkääs. Mulla on 5 pippuria. Pannaan sitä sille sopivasti noin. Eli aika perkeleen paljon. Ja musta pippuria. Koska se nyt on vähän perinteisempää. Pippurista olen sen verran opiskellut, että sitä kuulemma kannattaa laittaa reilusti. Se ei hirveän hyvin se pippurin maku imeydy tuohon pekoniin taikka sijaan läskiin. No ikään. Tämä on halvin kahvimylly, mitä Prismasta saa. Erinomainen myöskin siis tämmösen Malsterin jauhanta. Pannaan sitä tähän molemmin puolin sen verran, kun tuntuu hyvältä. Musta tuntuu, että tämä tuntuu hyvältä. Tai en mä tiedä. Minun mielestä se tuntuu hyvältä. Onpas aika topakan pippurinen aroma, mutta niin se saa ollakin. Painelun kunnolla tuohon pintaan, kiikkiin, pirulliseen. Ja taitaa tämmönen melkein kaikki. Pippuria tuota rakkauden hedelmää ei koskaan voi olla liikaa. Edes aamupuolossa. Mä sitten nahkasin jonnekin muualle. Hierostellaan tätä tähän ravakaste kiinni. Noin, noin, noin. Ja sotketaan puoli kiinteistöä siinä samalla. Se on niin justiinsa. Noin, mitäs muutakin vaan. Sitten meiltä löytyisi tämmöistä chilirauhe jalapenhoa. Eiköhän me sitäkin siihen. Ja tämäkin suljettu. Pitääpä ihan taas pestä kädet ja avata purkki. Noin. Täällä on hermeettisesti suljettu jalapeno. Tietysti kannattaa ehkä laittaa takaisin toi. Tosta tuolleen tulee mitään. Otetaan tämä isompi tötterö auki tästä ja lyödään penhoa pintaan. En yhtään tiedä, mitenkä vahvaa tai tulista tää on, niin en ihan heittäydy ehkä hulluksi tämän kanssa. Mutta sen verran, että on varmasti riittävä. Ja ihan rupeaa yskittämään tuo pippurimäärä. Joo. Johan toki.
Joo, ne pitäisi panna melkein seuraavaksi väkymsteripussiin sitten. Mutta American Baconissähän on aina tuota hieman makeutta, niin pannaan vaahterasiirappia ihan tuohon pintaan pira. Katsotaan, minkälaisen sävärin se antaa. Jotkut amerikkalaiset näyttää laittavan sokeria jopa 50-50 suolan kanssa. Minä en ehkä ihan semmosia määriä lähtisi läträämään, mutta jostain olen mieleni sopukoihin upottanut tiedon, että pieni määrä sokeria näin voimakkaasti suolatussa yhteydessä olisi hyvä asia. Se vähän pitää kosteutta tuolla eväässä. Niin pannaan pieni määrä tuosta noin. Ja ton verran saa luvan riittää. En tiedä, antaako se siitä yhtään makua, mutta onpahan se nyt sieltä. Noin. Nyt mä lykkään nää vakuumiin ja tuo repsottaa ikävästi. Ja sitten jatkamme. Noin ikään lihat ovat pusseissa. Nää siitä paperilta kaavin vielä ylijääneet rämmäleet mausteen jämät tuonne sekaan tuonne pussiin. Ja pannaan sinne vielä viimeisenä virheenä niin murskaksi lyötyä valkosipulia parikymmentä per säkki. No toi. En edes kuori, lyön vaan rikki tuon valkosipulin. Aiku hetkinen, tuon lyön kyllä, koska se on tuolla paksu lihapaa päällänsä. Kas, noin. Suljetaan pussit vakuumisti. Onnistuu myös muovipussissa. Ei tarvitse olla vakuumia. Ja nyt pannaan sitten jääkaappiin viikoksi. Kyllä, kuulitte oikein. Ne saa olla viikon jääkaapissa. Käännetään vaan tuo pussi päivittäin, että maltta saantuu. Ja se saa olla viikon siellä ja sitten se savustetaan. Palaamme ainakin yhden kääntöoperaation merkeissä tuossa puolen viikon maissa. Ja katsotaan sitä savustusta, kun on sen aika. Jees. Nyt nämä mätkäleet. Käydään tässä tuo kameran näyttö taas, niin näytetäänkin mitä tuohon. Nämä on ollut viikon jääkaapissa. Joka päivä on käännetty pussiva. Nämä on aika napakoisia nämä lihat. Tai nämä läskit. Puolin pussi ei näköjään ole aivan täydellisesti vakuumoinut, mutta jospa se ei haittaisi. Nyt nämä otetaan pussista pois. Huhtastaan ihan tuo enin pintamauste niistä ihan tuossa hanan alla keittiössä. Koska tässä on aika vitusti tää pintamaustetta, niin
ihan enimmät huhdellaan niistä pois. Ja sitten hieman taputtelemme talouspaperilla niitä kuivemmaksi ja pannaan ne yön yli vielä jääkaappiin. Että saadaan toi pinta kuivumaan ja siihen pitäisi muodostua jotain proteiinijuttua. Joo, tää on aika napakkaa tää liha ja huomattavan punaväristä, joka käsittääkseni johtuu siitä nitriitin käytöstä. Mä en ole ihan loppuasti suunnittelut tästä tuon hommaa, mutta mä huutasin näistä enimmät kareksit tästä pinnasta tuossa lavuaarissa ja palataan sitten. Naam. No niin, nyt alkas olla savustuksen hetki. Otetaanpa kelloaika muuten ylös. Kello on vartin yli 10. Grilli on ollut tuossa mulla vartin tulilla, että saadaan lämpimäksi. Se näyttää noin 95 astetta 200 Fahrenheitia ja siinä meillä on kyljessä kylmäsavugeneraattori, joka puskee siis tänne sauhua. Sitten mulla on tuommoinen folionyytti myöskin siinä lisänä. Olin hieman yllättynyt, että tämä grilli saa piettyä näinkin viileänä. Itse asiassa tämä menee melkein jopa liian kylmäksi. Täällä on melkoinen tuuli nimittäin. Piti virittää tuohon. Toivottavasti ei hirveästi pöhise tuohon kameran mikkiin. Grillin taakse tuommoinen folio, että sen ei ihan suoraan puhaltaisi tuonne sisälle, että savukin pysyisi vähän paremmin. Tämmönen halpa Mustangin, no halpa ja halpa, 50 tuo maksaa tuo generaattori. Tää tuuli on kyllä nyt vittumainen tässä, kuten näette, niin se puhaltaa savun tuonne pellolle. Kyllä kai sitä tänne, tulee sitä tännekin kyllä ihan kivasti. Vähän piti tuota grillin kylkeä modifioida. Modifioida, että tota... Mennäänpäs tuo, mutta ihan nyt noin. Sai tuon reijän, tai tuon savuputkin menemään sovinnolla sisälle. Pikkusen tuo leimahtelee välissä, mutta... Eikä se haittaa. Savua sieltä tulee ainakin. Ja siinä meillä on nuo päivän tähdet. Eli ne on yön ollut jääkaapissa, pinta on semmoinen kuiva nahkea. Eli savumaan pitäisi tarttua siihen ja niitä pitäisi kärmentää tuossa 95 alle 100 asteessa niin pitkään, että sisälämpötila on 65. Sitten se on niin sanotusti kypsää, eli sitä voi ruveta leikkelemään. Mulla on muuten otin testiin Traegerin omenapuupellettiä tuohon savustukseen. Katsotaan miten se toimii. Tämä on vähän liian tuulinen paikka tuolle generaattorille. Se vähän pöläyttää välillä liekkiä, mutta mä luotan siihen, että tämä minun grilli ei saa pidettyä itsensä niin tiiviinä, että se kyllä sitten se liekkisavu menee pois nopeasti, että se ei pahoita meidän eväämme makua, eikä tuon välillä vähän leimahtaa näköjään tulle. Voi olla, että se alkaa olla vähän tyhjä jo. Se on nimittäin puolisen tuntia tuo kylmäsavugeneraattori oli jo päällä, pitää laittaa sinne lisää pellettiä. Niin. Mä laitan lihat grilliin, pannaan tuohon, todennäköisesti tuohon ohuempaan palaan, laitan sen lihalämpömittariin, koska se kypsyy nopeammin, niin saadaan siitä sitten pois se ennen kuin se kuivahtaa ja siihen tarvitaan kahta kättä, joten tätä ette näe, kun minä laitan ne tuonne grilliin. Siellähän se on. Ohuppala siinä ja ei tuommoista kylmäsavun generaattoria välttämättä tarvii. Toi toimii kanssa, toi folionyytti. Siinä on ihan vaan foliosta laiteltu pussi ja sinne pistin tuollaista kylmäsavustuspurua, joka on siis ihan semmoista ihan sahan purua.
ja 3 pientä reikää tuohon päälle. Ja nyt tää taas kerkesi tää grilliin varmasti jäähtyä tässä, kun lukko on auki, niin pannaas kansi kiinni ja sitten ei ole muuta kuin odotellaan. Ai niin, piti niitä pellettiä laittaa lisää. Kamera vaikka. Helvetin hyvä näyttö. Tohon noin. Pannahas niitä lisää, jos... Ja kun tämä kestää kuitenkin jonkun tunnin, tämä touhu. Tällaista puristettua putua. Mulla on vielä 10 kilon säkki. No joo, nyt se on aika tähän. Aika täydeksi tuli joo, mutta... Siellä se pikkuhiljaa muheksi. Käyn välillä aina katselemassa, että mitä tuo sisälämpömittari näyttää. Nyt se näyttää 3 astetta, että liha on aika kylmää. Mutta tää saattaa vaikka toimia, tämä savustussysteemi. Odotamme jännityksellä. Väliaikatietoja tulee todennäköisesti jossain välissä. Väliaikatiedoilla on tapana tulla välissä. Pois. No niin. Mä koitan pitää noita kikkareita tuossa, ettei kolisi niin pahasti. Läskit on ollut tirisimässä aika tarkkaan 1,5 tuntia. Sisälämpö näyttää, siis sillä ohuilemalla suikaleilla, 23, että kyllä tässä vielä kotva vierähtää, mutta ehkä vilkkaisimme, missä miltä grillissä näyttää. Mä yritin sitä vähän foliolla tukkia noita takaosasto ilmareikiä, mutta täällä on niin puuskanen tuuli, niin tuo menee aina kylmäksi tuo grilli. Siellä on nyt joku 150 Fahrenheitia, jos tää saisi olla 50 astetta enemmän. Mä joku sammutin jo nimittäin hätäpäissäni tuosta tuo toisen polttimen, että jos se olisi pysynyt. Mutta se on pakko laittaa takaisin päälle. Tuo rämpö on nyt jotain. Mitähän tuolla olisi? Reilu 60 astetta tuolla grillissä. Vilkastaa, miltä nuo lihat näyttää. Tai läskit. Haha. Kevyttä savua. Väriä ne on ottanut jo aika mukavasti. Jai, kun näyttää hyvältä. Nyt tästä tuo toinen poltti, niin pannaan se ihan pienemmälle ja toistakin vähän pienemmälle. Semmosta. Siellä on, mikä savuhaju, nam. Kyllä tää tästä, ihan varmasti. Ja vain reilu 3 tuntia, semmonen 3 tuntia vartti on savustettu. Sisälämpö nousee mukavasti. Suoritammeko pikkuvilkaisun tuonne sisälle, miltä siellä näyttää. Vieläkö savugeneraattori työntää savua ainakin. Katsotaas. Lämmöt on päässyt taas aavistuksen ehkä putoamaan. Täällä on tämä puuskanen tuuli. Minä pelkään vaan, että tämä grilli sammuu. Opiskelen tuossa uutta video. Editointisoftaa, joka on muuten aivan saatanan hyvän tuntuinen. Siinä on jopa äänipuolellekin vähän säätöjä. Mutta, katsotaas tonne. Dang, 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 dang. Oi jee. Vielä pitää malttaa mieltään. Tuo nyt on semmoisen 10 astetta reilu noussut tuntiin, että tässä saattaa vielä 2 tuntia vierähtää. Pitää varmaan lisätä jo pellettiäkin, koska se näyttää siltä, että se voisi kaivata lisää. Vilkastaa sinnekin. No jaa. Ei ole pinta hirveästi pudonnut tuossa, että ei kai me sille tehdä vielä toistaiseksi mitään. Ja jos tuo kuuluu läpi tuolla taustalla semmonen ihmeellinen pörinä, niin... Se on tuon syytä. Se on tuon savukoneen ilmapumppu.
koska se toimii sähköllä. Joo. Ei mitään, minä jatkan päivystystä ja sitten kun ne on valmiita, niin palataan seuraavan kerran. 5 tuntia se otti. Tämä lihapala tässä on vielä täältä päästään vähän viileä, koska se nyt on ollut kylmimmässä paikassa grilliä, mutta muuten on nuo pyörät kyllä 65 sisälämpöä, eli se on valmista, niin ei mitään, minä pistän ne vähän folioon, viedään sisälle ja ruvetaan maistelemaan. Riittikö generaattorissa savu? Kyllä, se puhaltaa vieläkin pientä. Taas sen puhkua tuossa loppuun, minä sammutan tuon ilmapumpun vaan ja siirrymme maistelemaan. Nami. Siinäpä se on. Siitä otamme kutaamme. Mitenkäs tää tuohon mahtuu? Aika huonosti. No noin. Taas paperua valmiiksi. Vetäisitään siitä maistiaissiivut pannulle ja muutenhan tämä jää kyllä odottamaan huomista tuonne jääkaappiin vetäytymään, että tämän saa siivutettua kylmänä vähän paremmin. Otetaan nyt tuosta joku slice, että saatte makunäytteen. Noin, eiköhän sitä noilla siivuilla alkuun päästä. Varsin messevän näköistä ja on muuten aika mureita. Jospa se jääkaapissa yön yli ollessaan hieman kiinteytyy, niin sieltä olisi helpompi veillä semmoista ohutta hyvää siivua. Nää nyt on tämmöistä 0,5 sentin käymälettä, mitä minä tuosta veistelin, niin pannaan pannuun ja otetaan vähän pintaa siihen ja maistellaan. Siis kulminoituu tämä viikon uurastus. Joo, jännittää itteenikin. Maistetaan. Joo, mukava savu. Pippuri ei tosiaan maistu mitenkään hirvittävän voimakkaasti. Eli sitä olisi voinut olla vielä enemmän. Suola on kohdallaan, eikä toi, mitä tuo oli mulla se jalapeino. Ei tässä ole minkäänlaista poltetta. Ehkä ihan aavistus, mutta tuossa toisessa palassa maistui pippuri. Otetaan sitä päätykänttyä. No tässä on heti pippuria enemmän. Joo, ja jalapeino maistuu kans, mutta ei polta. Peli on todennäköisesti aika mieto. Kyllä, tää toimii. Tähän joku leipä, jossa on salaattia ja jäävorisalaattia ja tomaattisiivuja. Tulis loistava BLT. Semmosta tällä kertaa. Oikein onnistunut savuinen pekoni. No nyt rupeaa vähän polttaa. Tuntumaan. Oho. Huppittaa. Tämmöstä täällä tänä perjantaina. Hötövöts.